Oi vittu! Mitä helvettiä! Mitä vittua! Se oli laitakin, se oli laitakin, sori. Se on Janne! Mitä vittua! Moro! No vittu, mä oon vittu! Vittu, Juli! Saatan! Semmonen mies. Siis onko nää... Mitä helvettä sitten? Koettelehan käyttäytymään virkavalaisen. Siis onko täällä oikeesti koko servu jotain ar... Ai se minulle ponneksi. Joo, tosiaan. Mikä pörräksit? Käskyä näille, että nyt jonoo. Nyt sotamiehet kaikki saatana komiarivin aukupi. Täällä on sotahan on sun paikalla. Oi saatana, tuli liian lähelle. Ja nyt ei kyllä pistolilla ilmaa. No niin, sinne niin nyt riviin. Ei vittu. Riviin nyt. Tää helvettiä. Lääkintämies, minä vahingossa löin tuota. Kumpi vanhempi leikkaa sipulia, mistä ruuma vai harmakorva? Arska, sä oot meidän kokki nyt helvettiin sieltä. No mä vähän mietinkin, ettei kai nyt hernekeiton keittäjä tuonne mennä. Tuokaa chillin. Korkealtaan luistat vaan. Katso alas maailmaan. Tuiki, tuiki tähtöinen. Iltaisin sua katselen. Kaikki lapset maailman. Lähtösiä katselen. Katsovat, mietivät, miksi loistaa ne maahan asti valaisee. Tuki lapset maailmaan, tähtöisiä katsovat. Siinä sulle kuule. Kiitos tähtöinen paljon. Oli hyvä kuule. Se, sehän meni oikein hyvin kuule. Kun ne meidät löytää. Haistakaa vittu. Mä oon korviani myöten veloissa ja mulla on vielä sakotkin vielä maksamatta ja... Joo, sama homma. Tiedätkö mitä, Reiska? No? Koita pärjäillä! Haista... Voi vitu! Tuo kyllä... Joo, me otetaan tää sitten. Pärjäile sinä, Valtteri, mitä pärjäilet? Joo. Päivää tai iltaa? Iltaa. Voi jumala, mitä helvettiä sinä tuollasella ajelet. Ethän sinä ole poliisi. Mä löysin täällä sen metsästä. Perkele, kuule säikäytit vanhan miehen. Sori. Okei, mä nyt kävelen, moikka. Helvetin kloppi. Okei. Okay. Okei. Oikeesta. Näin nyt kyllä... Oi! Oi vittu, Jaakko! Perkele! Ei sattunut! Ei sattunut! Ei sattunut! Helvetti! Tota... Helvetti! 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 Ei jumala! Ei jumala! Ei, ei, ei! Jaakko, hiljaa, hiljaa, hiljaa! Ei. Jaakko. Et sä siihen jääny! Et sä vittu jääny siihen! Et jääny! Et vittu jääny! Et jääny! Et sä nyt vittu siihen jääny! Missä mä olen? Fuck! Toivottavasti ei tutkannu. Toivottavasti ei. Kyllä tuli, joo. Joo, nyt pitäisikö ehkä... Joo, lähti perään. Ei kyllä viitti niskuroida. Mulla on pyssyt ja kaikki, otetaan niin, mieluummin tuosta sakot vaan. Mä veikkaan, että ne lähtee katsottu kintaisuun. Mennäskö vähän tien sivuhu? Kuuleeko ne? Turvallisemmalle halo. Paikalle voitais... Halo ja... Mennäänkö tuohon eteenpäin? Aikas vähän eteenpäin. Joo. Yes. Varmaan kortti lähtee. Voi perkele, onneks mulla on kortti. Mennään takas sinne autoon vaistumaan. Annos kun veikkaa, 225. Ettekö takasin vaan autoon istumaan? Enkäs takas sinne autoon nyt ihan joo. Aluksi. Jaha! Joo. Selvä.
Kummallista. No. On joo. Joo. Tossa tota näin, tuli ilmoitus, että tossa motorilla olisi ammuttu. Motorilla ammuttu. Motorilla ammuttu. Satutte tulemaan aika haipakkaa sieltä vastaan sitten vielä. Kyllähän me tuolta etelästä tänne tultiin aika haipakkaa. Motorilla joo, aika haipakkaa. Joo. Joo. Avatko sä siitä vähän ikkunaa? No minähän avaa. Odotas tota noin. Oho! On liian uusi auto. Joo on. No niin. Vittu. Tiedätkö, saako vähän neuvoa jos haluat? Mietit semmoista nyrkkiä. Ja joo, no niin. Niin. Olisiko sulla semmoitteita ajokortteja ja rekisteriota? Joo, onhan nyt toki. Otas tuosta. Tappista. Jeps. Ei vittu, siinä on tullut ampuma ilmoitus, meillä on molemmilla aseet vielä. Jaa. Tota noin niin. No. Annatko sä sieltä vahingossa kaverin henkkari, kun tässä... Ei. Tästä ei mun ruotsalainen lukeva. Oho! Tota. Et vetää kyllä mun taskua äsken kuin yhtä. Niin, otas tosta, anna sinne siis kaverille takaisin. Joo, ne oli sun omat. Joo, ei sun. Saat sieltä ulos sautosta, niin. Joo. Tota uudelleen. Juu, juu. Annaks sä tällä kertaa omasti? Anna, otas tuosta. No niin, arska viila. Kyllä. Ajokortti puuttuu. Mitä sanoit? Niin, ajokortti puuttuu näköjään. Jaa. Jos suoritettu loppuun. Oho! Milloinhan mä oon sen mukaan menettänyt? Tai en mä tiedä, en mulla on dementti. Onkohan mulla ensi ikinä ollut korttia? Niin. En tiedä, mä voisin lähteä viemään arskan kyllä ajokouluun tästä. Se vois kuulostaa varmaan ihan hyvältä. No vaihdetaan kuskia ja me lähdetään menemään sinne. Joo. Toisinko mä kuitenkin tosta vielä tutkasta sun taskuja? Mitä haluat tehdä? Kattella sun taskut, kun tossa tosissa ammuttiin. Kattoa mun taskut! Joo, älkähän lähtikö nyt oikeesti minnekään. Älä lähde minnekään. Juu! Siis ammuttu motorilla, haloo! Voi vittu, mikä sauma, että meillä on nuo pyssykki. Vittu. Kyytii saatana. Mitä helvettiä? No mennään. Mitä vittua, Anssi? Mitä vittua? Mitä helvetti? Tuolla ylhäällä. Vittu. Mistä sä tämän löysit? En mä tiedä, taskussa oli. Ei jumalauta. Joku puhallettava. Mun tulee itku. Ai vittu mun maa. Vittu arsko. Me lopetetaan jo. Mä katon. No. Sä oot kyllä ruma. Vittu. Kaikki varmasti kun sais laskuvarjot. Nää menen. Hyvä homma. Minä olen kato vappaalla tällä hetkellä. Hetken aikaa. Tai sitten me, koska toi meidän harjoittelija menee. Hyvä, että se hoitaa hommat hyvin. En haluaisi kyseenalaistaa, mutta mitä vittua? Reiska, jollain flabierilillä on asiaa sulle. Mitä tossa tapahtuu? Vetelän vetelät musta puhuupi. Ei oo mitkään etelän vetelät puhunut, kun hyvää on puhuttu, että siellä on hyvät noi viljapellot ja kaiken maailman pellot. Jaha, että kaiken maailman pellot. Kyllä. Kulma. Hyvää hommaa tekee arska. Kuulehan nyt pojan kloppi. Musta tuntuu, että sä oot kyllä nyt soittanut väärään numeroon. Älä nyt viitti, ihan oikein numero. Ei, tää on kuule, mä oon MC-jätkiä, mä olen. Sinähän soitit mulle. Soitinko?
Kyllä! Aa, vittu, mä mietinkin väärä numero. Ja vitussa se Teppo on. Niin, no. Ja elääkö se? Nyt. Enää sano sitä, että se ei kuulu sulle. Nyt repes Walter. Niin mitä? Me nähdään teille. Teppo on siellä, missä pippuri kasvaa. Jaa. No, sä oot AK:n tommutta. Mitä vittua mä teen jollain AK:lla? No se on, kato Venäjältä parempi kyllä. No, olokoot vaikka Laihialta, saatana kirves, mutta minä pidän tätä. No mä haluun, tiedät sä, sillä pystyy ampumaan sarjatulta. Tiedätkö sä, mitä tällä pystyy ampumaan? No, ruutio. Sun saastaset aivot tohon lattialle. No älä nyt saatana suutu, vaikka sulla on kyllä pyssyä. Sä oot kyllä kova jätkä soittamaan suuta. Ei jumala, no tämä on ihan hullu menoa, mä tain poistua nyt paikalta kyllä. Kyllä, kyllä, mäkin tapahtuu hirveitä. Ulos täältä! Pitäskö meidän... Älä saatana, kato. Ulos! Helvettiä! Jumalauta! Ulos joka Iikka nyt! Perkele! Tää on mun aseluvat. Ei vittu. No niin. Jahas! No niin, jatkettaa. Joo. Mikä vitun kirahvi sulla on siinä? Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Mitä? Joku tappoi sen. Mitä vittua? Mitä helvettiä? Joku tappoi. Mitä vittua? Apua. Nyt lähettä. Mitä vittu? Se oli hyvä se sun uusi video. Mikä uusi video vittu? En mä tee YouTube-videoita. Joo, siis se on varmaan Sakke se harmaa korva klipit, tai se ei ole mun kanava. Vaan siis se on harmaa korva klipit YouTubessa, mä tiedän. Se on joku mun katsoja. Mä en vaan tiedä vieläkään kuka se on.